Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden pelaajaesittelyt videon pariin. Tänään meillä on pelaajaesittelyssä kukapa muukaan kuin itse legenda, myytti, mahtava vanha brasilialainen jalkapalloilija, eli Ronaldinho. Tätä multa on pyydetty äärimmäisen paljon, että hei Tande, koska sä teet pelaajaesittely Ronaldinhosta, no nyt sitä saa. Sitä saa, mitä tilaa. Mulla tosiaan löytyy pelaajaesittely ja soittolista tuolta mun kanavan soittolistoista, joten sieltä voitte klikata ihan minkä tahansa pelaajaesittelyt videon. Sieltä voitte myöskin katsoa, että kenestä mä olen jo tehnyt. Ja niistä, joista mä en oo tehnyt, voitte tonne kommenttiboksiin laittaa kommenttia, että hei, voisitte tehdä vaikka Rivaldosta. Toi oli vaan esimerkki. Ja tota, sit sen jälkeen mä sieltä todellisesti jonkun pelaajan nappaa ja on silleen, että ton mä esittelen teille. Mutta siis Ronaldinho oikealta nimeltään Ronaldo de Assis Moreira on syntynyt 21. maaliskuuta vuonna 1980 Porto Alegre-nimisessä kaupungissa Brasiliassa. Ronaldinho tosiaan junnuna edusti tätä Porto Alegrin Alegren tavallaan junioriseuraa Gremiötä, eli on Gremiön kasvatti. Myöskin Gremiössä pääsi ensimmäiset ammattilaismatsinsa aikoinaan nuorena jalkapallon alkuna pelaamaan. No Gremiössä sitten homma toimi ja tavallaan Ronaldinho nähtiin suurena lupauksena ja näinpä olen parisilainen PSG eli Paris Saint-Germain hankki tämän kyseisen brassitaiturin vuonna 2001. No sitten PSG:ssä Pariisin kaduilla vietettiin 2 vuotta tehden 77 otteluun 25 maalia. Ja näin ollen Ronaldinhosta tavallaan nähtiin, että tässä on todella lupaava ja potentiaalinen hyökkääjä. Ja Ronaldinho oikeastaan erottu kaikista muista sen hetken hyökkäjistä nimenomaan ton käsittämättömän pallotaituruutensa ansiosta. Et pallo pysyi kuin liimattu ja tavallaan ihan sama ketä puolustaja tuli vastaan, niin muutamia liikkeitä, keholiikkeitä ja vaan pallo ohi tai pallo sivulle ja ohi. Et Ronaldinho oli tommonen todella nopea ja taitava pelaaja. Näinpä sitten vuonna 2003, tarkemmin sanottuna 19. heinäkuuta 2003, 28 miljoonan euron siirto espanjalaisjätti FC Barcelonaan. Ja tosiaan tämä oli sitten 5 vuoden sopimus ja tämä Barça-aika on varmasti sellainen aika monille jalkapallon ystäville, josta tavallaan Ronaldinho muistetaan. Mä en tiedä, onko mun katsojissa hirveästi katsojia, jotka muistaa Ronaldinhon, en tiedä ihan tarkkaan. Voitte pistää kommenttia, että muistatteko. Mä henkilökohtaisesti muistan sille ihan kohtuu hyvin. Mä oon syntynyt siis vuonna 2001, niin mä muistan just Ronaldinhon viimeiset vuodet Barsassa. Ja Barsassa sitten kausi 2003-2004 meni kyllä hyvin, eli tosiaan 45 ottelun heti päräytti semmoset 22 maalia. Ja sitten ehkä se kausi 2004-2005 loukkaantumisista huolimatta 42 otteluun Ronaldinho paukutti 13 maalia. Ja tosiaan kaudella 2004-2005, eli Ronaldinhon toisella parsakaudellaan, hän voitti ensimmäistä kertaa elämässään La Ligan, eli Espanjan pääsarjamestaruuden. No sitten, ehkä kausi 2005-2006 oli se kruunun jalokivi Ronaldinhon uralla, eli mä vähän kerron mitä kaikkea Ronaldinho tona kautena oikein voitti. Eli tolla kaudella sitten ensinnäkin iski 45 ottelun 26 maalia, voitti näin ollen La Ligan toiseen kertaan Barsan kanssa, ja ehkä se tavallaan joukkueena Barsan kannalta tärkein pokaali oli Mestareiden liiga, jonka Barsa onnistui Ronaldinhon ja Messin. Nuori Messi alkoi olemaan kaudella 2005-2006 oikein hyvässä pelikunnossa. Voitti tosiaan Mestareiden liigan ja Ronaldinho voitti vuoden 2005 Ballon d'Orin, eli maailman parhaan pelaajan palkinnon. Eli siitä
äärimmäisen isot aplodit Ronaldinholle, että on myös tämän Ballon d'Orin onnistunut voittamaan. Loistavaa. Sitten, no, pikkuhiljaa ehkä semmoinen tietynlainen Ronaldinhon lasku huipulta alkoi heti tämän tavallaan huippukauden jälkeen. Eli kausi 2006-2007 oli vielä ehdottomasti hyvä. Oli Barsan johtotähti, 49 peliin 24 maalia, upeita maaleja, loistavia suorituksia. Mutta sitten ongelmat alkoi. Eli kaudella 2007-2008 Ronaldinho oli todella paljon loukkaantuneena. Pikkuhiljaa alkoi näkyä, että hei, tää kaikki ei ole nyt ihan kunnossa. Ronaldinho kuitenkaan ei ollut mikään, se oli joku 20, se oli sillä kaudella 27, silloin kun kausi alkoi. Eli ei mitenkään silleen vielä vanhaa. Paljon loukkaantumisia ja vähän ehkä se, että Messi alkoi tavallaan ikään kuin ajamaan Ronaldinhon yli. Eli Messi tavallaan siitä alkoi tulemaan jo niin hyvä, että kahdelle näin isolle suurtähdelle ei ollut joukkuessa enää niinku varaa. Ronaldinho tosiaan teki, onko mulla listattuna tehoja? Ei, mulla ei tolta kaudelta valitettavasti ole. Mutta tästä Messistä vielä, että Ronaldinho oli vähän niinku tämmönen Messin mentori ja oppi-isä. Eli Ronaldinho muun muassa syötti ensimmäisen maalinsa Messille. Tai niinku Messin eka maali oli Ronaldinho syöttämä. Ja ylipäätänsä näillä kahdella oli semmoinen todella hyvä dynamiikka. Ja he ovat pysyneet hyvinä kavereina myöskin tämän Ronaldinhon Barsa-uran jälkeen. No sitten heti kun tosiaan kaudella 2000 tai kesällä 2008 Barsan valmentajaksi pestattiin Pep Guardiola ja näin ollen lähti joukkueen uudistus ja siinä uudistuksen aikana muun muassa supertähti Ronaldinho tai Ronaldinhon 5 vuoden pahvi tosiaan täyttyi ja näin ollen uutta sopimusta ei tehty, joten Ronaldinho sai lähteä Barsasta. Ja tosiaan Messi otti Ronaldinhon vanhan numeron, eli numero 10. Eli tässäkin on tämmönen Ronaldinho ja Messin tavallaan niinku historia samaa rataa. No, Ronaldinho siirtyi siitä sitten AC Milaniin 15. heinäkuuta vuonna 2008. Ja AC Milanissa homma ei ehkä toiminut ihan niin kuin oltais haluttu. Eli AC Milanissa toki oli muun muassa Alexandre Pato ja Robinho ja Zlatan Ronaldinhon aikana. Mutta tavallaan ehkä ne nähtiin, että Ronaldinhon parhaat vuodet oli ohi. Ja niinpä 2,5 vuoden päästä talvella 2011 Ronaldinho siirtyi brasilialaiseen Flamengoon 30-vuotiaana. AC Milanissa tosiaan iski 95 otteluun 26 maalia. Ei nyt sinänsä mikään huono saavutus. Flamengoissa Ronaldinho teki muun muassa hattutempun Santosia vastaan kesällä 2011. Ja ongelmaksi Flamengossa ehkä vähän oli se, että Flamengolla oli niin sanottuna palkkarästejä. Eli Flamengo ei ollut maksanut Ronaldinholle kaikkia sitä palkkaa, mitä hän ansaitsi. Joten näin ollen Flamengossa syntyi 72 otteluun 28 maalia. Mutta koska näitä palkkoja ei maksettu, Ronaldinho siirtyi kesällä 2012 Atletico Mineiroon, eli toiseen brasilialaiseen seuraan. Mineirossa Ronaldinho otti numero 49, koska 10 oli varattu, ja tosiaan hänen äitinsä on syntynyt vuonna 1949. No Mineirossa 85 ottelua, 27 maalia, ja näinpä ollen kesällä 2014 siirto Meksikon pääsarjan liigaan Querétaroon, tosiaan tämän joukkueen nimi. No, siellä ei kauaa viivytty, nimittäin Ronaldinho palasi maitojunalla vuonna 2015 vain vuoden jälkeen takaisin Brasiliaan Fluminensen riveihin. Tosiaan purki sopimuksensa 8 kuukautta sen solmimisen jälkeen, syynä ilmeisesti se, että Ronaldinho oli tyytymätön omiin peliesityksiin, eikä tavallaan halunnut näyttää huonoja otteita koko maailmalle, ja myöskin Fluminensen fanit oli silleen, että hei, sä et enää oo vanha Ronaldinho. Eli ongelmat vähän niinku kasaantu, ja näinpä olen syksyllä 2016 kaikkien harmiksi Ronaldinho ilmoitti, että hän jää nyt jalkapallosta eläkkeelle.
No paljon on vielä muisteltavaa, nimittäin Ronaldinhon maajoukkueura. Se alkoi vuonna 1999 ja kesti aina vuoteen 2013 saakka. 92 otteluun 33 maalia. Tosiaan voitti vuonna 2002 MM-kisat Brasilian kanssa Korean ja Japanin MM-kisoissa. Vuonna 2006 sai tavallaan Brasilia tippu puolivälierissä. Ronaldinho sai kritiikkiä tehottomuudesta. Näinpä ollen häntä ei enää valittu vuoden 2010 MM-kisoihin, joten hänet joten hän lopetti maajoukkueuransa vuonna 2013. Ronaldinho on yksi ainoista pelaajista, joka on voittanut sekä MM-kisat, mestariliigan että henkilökohtaisesti Ballon d'Orin. No sitten ehkä vähän sitä yksityiselämää, eli Ronaldinholla on lapsi entisen tanssijan kanssa. Ronaldinho tienasi vuonna 2006 23 miljoonaa euroa, mutta tää suuri summa, mutta Ronaldinho on käytännössä kaiken onnistunut tuhlaamaan kaikkeen turhaan härpäkkeeseen, ja näinpä ollen Ronaldinho on ollut suurissa talousvaikeuksissa ja tavallaan suurissa veloissa, ja myös viettänyt veljensä kanssa tuossa maaliskuusta 2020 aina elokuulle saakka 5 kuukautta Paraguayssa vankilassa tosiaan väärennettyjen passien takia. Ja kaiken näköisiä ongelmia Ronaldinholla on peliuran jälkeen ollut, koska Ronaldinho ei oikein sitä rahaa tienannut muista kuin Naikin mainoksista. Et toivotaan, että niitä tulee edelleen, jota tavallaan Ronaldinho ei joudu elämään ihan puilla paljailla. Mutta niinku rahan käyttö on ollut todella tavallaan löyhää Ronaldinholla, voisiko näin sanoa. Se on niinku huono homma. Mut nyt sitten, Ronaldinho kerta kaikkiaan oli tämmönen siis pallotaituri. Yksi kaikkien aikojen taitavimmista. Ronaldinho oli niin hyvä Real Madridia vastaan yhdessä pelissä. El Clasicossa. Santiago Bernabeulla Realin fanit antoi sille aplodit, eli standing ovationi. Mun mielestä se kertoo tarpeeksi Ronaldinhon tasosta. Jos ette ole nähnyt Ronaldinhon pelejä, käykää YouTubesta tsekkaamasta. Teille käy se magia ilmi, koska tässä on yksi kaikkien aikojen parhaista ja taitavimmista jalkapalloilijoista. Kiitos, olen puhunut. Tää oli aika nopea temponen, tässä oli todella paljon asiaa, mutta mä toivon, että piditte tästä. Nähdään seuraava video parissa. Jos haluatte lisää pelaajaesittelyt videoita, muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Nyt se on mun puolesta. Moi!